Nyt meikäinen on tässä kotosalla käydy hakemassa postipaketit ja sitten nopeasti kaupan puolella. Joo, mä vetäisin mustaa makkaraa äsken naamariin. Mustaa makkaraa äsken vedettiin naamariin. Mustaa makkaraa. Mustaa makkaraa vedettiin naamariin. Noin. Se oli siinä. Niin, lähdetään näiden postipakettien. Ja keitin nyt nopeasti keitin nopeat pikakahvit tässä äkkiä, kun mä lähden kohta heittelemään frisbeetä tossa ja sitten sitä amerikkalaista jalkapalloa heitteleen. Niin sen takia mä nyt nopeat pikakahvit ja noi postipaketit avaan nytten ja teen videon, niin mä saan sitten myöhemmin laittaa sen videon linjoille. Ton mä pumppasin jo täyteen ton amerikkalaisen jalkapallon, niin mä pääsen sitä heitteleen tossa kohta ja liikkumaan. Niin täytyy kohta mennä kello. Ai karjentää, kello on kohta 2. Sainkin pyykkiä pestyä, koneellisen pyykkiä, niin mulla on sitten huomiselle puhdasta pyykkiä ja on tämmösiä paitoja, kun nää loppuu kesken mun vaatetukset. Mun hyvät vaatetukset loppuu kesken saa, kun ei voi munasillaan mennä tuolla ulkona. Menisin muuten munasillaan, kun on tällaiset säät tuolla, mutta ei viitti ihan mennä munasillaan. Muuten menisin tuolla ulkona, kun on tällainen sää, ihan karseet säät saamari. Kuumaa on. Hiki valuu, vaikka mitä ei ole tehnytkään. Lähdetään nyt avaamaan näitä postipaketteja, mitä on tullut. Tässä olisi ensimmäisenä tämmönen paketti. Mitä tää on syönyt? Yhtään en tiedä, mitä on syönyt. Avataan ja katsotaan, mitä on paketti. Mitä paketti on syönyt? Nyt. Saatas vaan tämä auki. Näin. Noin saatiin paketti, sieltä tuli tämmönen pötkyä. Ja sitten se oli. Sit tuli tällainen juttu. Mä en tiedä. Tää on tämmönen. Täällä on. Tällainen. Se oli semmonen pökäle, sieltä tuli. Ahaa, tää ei sitten aukeeksi. Tältä puolta se aukeekin. Tää puoli ei aukeekaan, kun se on kii. Että mitä tää on syönyt? Täältäkin tulee jotain kuitenkin tällaista ökölöä. Tulee kuitenkin täältä kanssa, putkahtaa kun tän avaani. Paheijaa, saatana! Ehkä ei olisi pitänyt avata. Tää tuli tästä paskaa. Trollausta, tää oli trollausta. Ehkä ei olisi pitänyt avata. Voi vitu vittu. Nyt vituttaa. Miksi mä menin tän avaa? Ei olisi pitänyt avata tää. Nyt täällä on lattia täynnä kiille hilettä ja vituttaa. Vittu, nyt vituttaa. Nyt meinaa vituttaa. Oikein. Kiitos, vittu, saatana. Kiitoksia. Perkele. Ei tollasia enää, jumalauta. Perkele. Vituttaa. Kyllä vituttaa.
Kyllä vituttaa. Toivottavasti tollasia ei tule enää sitten jatkossa. No niin. Tässä tuli pientä takapakkia ja kyllä vituttaa toi homma, että tehdään tollasta trollaamista. Ja toi hiilekile on perseestä. Se on tällä viimeinen kerta, kun laitetaan mitään hiilekilettä, mikä ei toi ole naurun asia. Jonnet ei enää lähettele mitään hiilekilettä, perkele. Onneksi mulla on kunnon imuri, millä mä saan imuroitua pois, mutta vituttaahan se silti rupee siivoon tässä helteessä, saatana. Mulle tuli semmonen hiki, että vituttaa. Näin, mutta ei sille voi mitään. Kun pitää trollata, niin pitää trollata. Mä en tiedä minkälaista seksuaalista nautintoa ne siitä saa, kun ne trollaa. Lähdetään seuraavan paketin perään, seuraavan. Toi paketti oli ihan perseestä, se oli 0-5, se oli ihan perseestä. Onko tää paljon parempi sitten tääs tämmönen paketti? Onkohan tää sitten yhtä hyvä vai meneekö tääkin penkin alle, että kolisee? Teippiä on käytetty aika saatanasti tähän pakettiin. Saa kyllä aukoa teippiäkin tässä jonkunlaisesti. Mutta ei tässä nyt sen kummempaa, niin tästä yritetään tehdä teille... Oi, lahjoituspaketti videoaukaisua ja aika käy vähiin, saatana. Kello on jo 2, mun pitäisi kohta lähteä sinne ulkoilemaankin. Mutta ei tässä mihinkään ulkoileen pääse, kun pitää vata niin saatana sieltä postipaketteja. Kun näitä ei vitti iltaan jättää. Ei näitä voi yöllä kuvata, saatana. Mutta se on muutakin tekemistä, kun availla postipakettia niin saatanasti. Tällaista. Mut joo, tämmönen tapaus tällä kertaa, että nyt vähän laitettiin meikäläiselle hermokireille, mutta ei kai se mitään, ei sille voi mitään, sellaista se elämä on. Joo, kai se jonkunlainen nautinto on se trollaaminenkin, jos ei ole omaa muutakaan tekemistä. Jos ei ole muutakaan tekemistä, niin jos siitä trollaamisesta nauttii, niin sitten nauttii. Mun mielestä se trollaaminen on ihan perseestä. Ja ylipäätään kiusaaminen muutenkin. Millä me saatais kitkettyä kiusaaminen ja trollaaminen Suomesta kokonaan pois? Että ei kukaan tekisi yhtään mitään. Ei kukaan kiusaisi ketään, ei trollaisi ketään, niin eikä haukkuisi eikä mitään, niin millä se saadaan kitkettyä pois? Millä se kitketään? Millä? Millä se saadaan kitkettyä? Ei kai millään. Näin. Sellaista se on. Mutta... Mitäs meikäläisellä muuta? Ei meikäläisellä muuta kuin on kuuma vaan. Ja tällaista, mutta ei oikeastaan sen ihmeempää, kun saadaan nämä paketit auki. Tähän tää aika tuhraantuu tähän niin saatanamoiseen avaamiseen. Kun nää vois luikauksella avata nämä paketit, mutta kun mä en ole vittu näitä avata valmiiksi näitä paketteja. Ei oo aikaa availla valmiiksi pakettia. Ja tämmöstä. Ja enkä rupee leikkaan näitä tämän paketin aukaisuvideoitakaan tätä kohtausta pois siihen, että on paketti aukos. En rupee leikkaa. Mä laitan nää suorana, mä laitan tällaisenään näitä videoita leikkaamattomana. Et näistä ei oo poistettu yhtään mitään kohtaa pois videolla. Kaikki mitä mä sanon tässä niin tulee videolle niin saatanasta. Ja nyt lähdetään kattoo mitä...
tämmönen on syönyt. Täytyy varovasti avata, ettei tässäkään pölähdä hiilekilättä syliin niin saatanasti. Pitää varovasti avata ja katsoa, ettei vaan pölähdä hiilekilättä syliin. Moi! No luetaan, mitä tässä lukee. Nuulo 23. Tässä sulle pieni puuhapaketti. Toivottavasti tavarat tulee hyvään käyttöön. Miksi sinulla lukee kädessä ONH, koska ONH? Niin, vieläkin ne ei vittu tajua sitä, että tämä ei ole H, vaan O-O-On. Mä teen semmosen 10 minuutin, kohta semmosen 10 tunnin tribuutin, missä näytetään tätä ja sanotaan, että on. Mä teen kohta semmoisen videon, niin saatte tietää, mikä tää on. Tää ei ole H, kun te ette vaan tajua sitä. Se ei ole. Mä oon sen niin moneen kertaan rautalangasta vääntänyt, että se ei ole H, vaan on. Kun mä sanon sen, painakaa se tänne nyt, on. Koska telttailuvideo Onnin ja VT:n kanssa? En usko, että tulee. Mikä on? Niin tässä se on. Mikä on pyöräiltä ruokaa? En tiedä. Koska fanipyöräily? Sitä ei ole nytten. Lähdetkö oluelle? En lähde oluelle. En mä lähde oluelle, kun mä en... Joo, en mä ole lähdössä oluelle, kun mä en muutenkaan käy oluella. Jes, South Park-kitarrat on aina ihan tervetulleita. Nää on ihan jees, nää South Park-kitarrat. Kiitos South Park-kitarroista. Ne on 5/5. Jes. Ai. Siellä voi meikä, voi, meneekö siellä, meneekö tunteisiin? Ahaa, hieno tarra, ihan loistava tarra. Sitten joku vanha, ikivanha tämmönen, en tiedä tuleeko käyttöä. Oho, onko nää sitten, en tiedä. Näissä lukee Ray-Ban. Ray-Banit lukee näissä, en tiedä onko, mutta niissä lukee Ray-Ban. Sitten ikivanha hiiri, mikä on tällä plugilla. Ei tule käyttöä, tällä ei tee erkkikään mitään. Tällä hiirellä ei tee erkkikään mitään. Vanha jojo. Joku tämmönen. Oho, tällä on ihan jees, näillä levyillä on ihan jees, näillä DVD. Näillä on ihan aina käyttöä tällaisilla tyhjillä CD:llä. Näillä on ihan jees käyttöä tällaisilla. Nää on ihan jees. Noi on ihan jees. Hyvin kahvia. Mitäs sitten? Tää on Nokian, ei käy varmasti tällainen tohon, ei käy Huaweihin, tää on nokialaise. Eli en usko, että käy Huaweihin. Mitä pienellä tiiliskivellä tekee? Ihan... Sitten on, ED-pipo, ihan jees. Tikkareita on aika saatanasti, tikkareita. Sytkäri, millä ei tee. En tiedä, tekeekö tällä mitään tämmöisellä sytkärilläkään. Mitähän tämmöisellä tekee? Puuhapussi on muuten ihan jees, mutta hyvä. 3D-lasit. Tämmöiset lasten 3D-lasit. Ja sitten olisi tämmöinen... Tämmöinen. En tiedä, tekeekö tälläkään yhtään mitään, onko susi vai ei.
kaikki, jotka tietäjät, jotka tietää, niin kertokaa ihmeessä, onko tämä ihan perseestä vai tekeekö tällaisella mitään. Tekeekö tällaisella yhtään mitään? Tuuletin toimii jonkunlaisesti. Näin. Tekeekö tällaisella yhtään mitään? Mulla ei ole mitään pöytäkonetta, mihin noi meikäläinen voisi niitä laittaa. Ja sitten on tällaisia muistikampoja. Yhden gigan muistikampa on tässä. Eikö 16 bittiäkö tässä on? 16 bittiä. Vai paljon tässä on sitten? Paljon tällaisissa on? En tiedä itse yhtä, että onks nää ihan susia vai onks nää DDR3 vai mitä nää on sitten? DDR2 vai DDR3? Ei mitään tietoa. Ei mitään hajua näistä, että onks näistä mihinkään. Mutta kiitos nyt puuhapussista. Kiitos nyt puuhapussista ja... Mikähän... Ai. Joo. Kiitos tällaisesta vanhasta puuhapussista. Tässä olisi tällainenkin sitten. Mutta kiitos nyt puuhapussista oikein kovasti. Ja katsotaan mitä mä keksin näille tavaroille. Ei oikein kaikki ei ole ihan sellaisia nykystandardin mukaisia. Mutta kiitos nyt puuhapussista kuin puuhapaketista. Oho. Paketista kuitenkin. Menettelee. Puuhapaketti menettelee. 4/5. Tai sinne ja noin. 4/4.5 pistettä. Ei ihan täydet 4/. Siinä 4/5, niin kuin mä sanoin. Joo. Semmoset. 4/5. Puuhapussille. Puuhapaketille. Kiitos puuhapaketista. Joo. Mennään sitten tähän viimeiseen pakettiin sitten. Minkälainen on viimeinen paketti? Sitten kun mä oon avannut nämä paketit, mä juoksen, lähden ulkoilleen tämän jälkeen. Sitten mä laittelen näitä Illemalla sitten. Näitä videoita tulee Illemalla sitten. Ei tule nyt heti. Mä en rupea heti laittaa näitä videoita, kun nämä on kuvattu, vaan nämä tulee sitten, kun tulee. Niin sitten kun sinä katselet tätäkin videota, niin tiedät, että video tulee. Näin. Nyt ei ihan säräyttänyt pakettia. Ihan ei ollut semmonen täyden kympin paketti. Nyt ei ole ihan täyden kympin pakettia ollut tossa. Että toi yksi meni ihan vituiksi. Toi yksi paketti meni ihan vituilleen. Se ei ollut ihan täyden kympin paketti. Nähnytkään täyden kympin pakettia. Se pisti meikäläistä vituttaan aika rankasti se ensimmäinen pikkupaketti. Mut katsotaan nyt sitten, että tuleeko tästä täyden kympin paketti vai mikä tästä tulee. Tuleeko tästä, meneekö tämäkin penkin alle, että kolisee? Vai mihin tää kolisee? Katsotaan mihin tää kolisee tää paketti. Että semmonen tapaus. Hyvin on kyllä pakattu. Tääkin taitaa olla semmonen, menee aika. Tääkin on semmonen, sanotaan, bengalitiikerimainen paketti. On tämäkin paketti. Mähän sanoin bengalitiikeri. Se vielä tulee sieltä. Se hiipii se bengalitiikeri sieltä. Se oikein hiipii toi bengalitiikeri sieltä. Oi. Onks nää? Kiitoksia jos nää on. Ihan, no ei, kun ei nää ollutkaan sit. Mä luulen, että nää ois ollut tota. Ei kun on nää jonkunlaiset lasit. Oi, onhan nää. Jos nää nyt on, niin kiitos. Nyt voin sanoa kiitos. Ei voi muuta sanoa, että jos nää nyt on sellaiset, mitä mä luulen. Nyt voi sanoa, nyt sitten ei mennytkään penkin alle ja kolisee. Ihan kiitos. Oi. Nää on just, jos nää on sellaiset, mitä mä aattelen. Onks nää just sellaiset? Itali. Mä en oo ihan varma, että onks nää aidot vai feikit. Onks nää aidot reipanit vai feikit reipanit? Reipan! Onko nää aidot vai feikit? Yhtään en tiedä sitten. Mulla jo täytyis ottaa selvää, että minkälaiset on aidot reipanit. Ne sitten maksaa. Iso kiitos näistä. Nää on Made in Italia. Ja nää on tullut tällaisessa kotelossakin. Ihan kiitos. Nää oli uudet. Ihan kiitos. Nyt tuli semmonen
Kiitos tosta. Ihan 5/5. Hyvä leffa. Hyvä leffa. Jee. Jee. Tätä mä en oo nähnykään. Tätä elokuvaa. Tää on ihan varmaan jees. Rööpeli mulla on. Mä en ollut varma, että onks mulla tätä uutta Ramboa, kiitos tästä. Uusinta Ramboa tätä. Ja sitten tulee se nyt kohton tulossa vielä se viimeinen Rampo. Niin löytyyks mulla sitten sitten tätä Ramboa. Voi morjes! Voi morjes! Minne tässä pitäis lähteä? Voi morjes! Voi... Smith Wesson! Morjens! Smith Wesson on joku sellainen ampuma, mutta kattokaa. Tuli tällaisessa kotelossa. Ja... Voi morjes! Tää on aika terässäkin vielä. Tässä on terääkin. Ihan jees terä. Tietyssä kohdassa ei oo terää, mutta... Tietyssä kohdassa tää on ihan jees terässä. Voisi vähän terottaa, mutta... Miss on Wesson? Ui, mikä sapelli! Ui. Ja vielä sahalaita terä tossa. Sahalaita tossa noin. Oi, lähetäänkö taistelee? Johonkin pistää. Nää on viidakossa. Viidakossa tää olisi ihan loistava viidakossa. Viidakossa kun tulee käärmeitä ja muita sisiliskoja ja sit on oksia ja kaikkia, niin saa pistää menemään. Ja sit jos joku tiikerit tai apinat hyökkää, joku hyökkää päälle, niin pääsee sitten myllyttää. Ui. Nyt voi sanoa ihan kiitos. Voi morjes. Nyt mun meikäläinen on pyöryksissä, kun tommonen tuli. Sitten on taas nahkakotelossa jotkut lasit. Lukee Ray-Ban. Lukee nahkaisessa kotelossa Ray-Ban. Joo, lukee Ray-Banit täällä. Mut nää ei ookka, ei, onks nää ees Ray-Ban? Taitaa nää olla. Mut näissä ei missään lue että Ray-Ban. Joo, ei näissä laseissa ei lue missään, mutta kai nää on sitten. En tiedä yhtä, että onko. Ei mitään hajuu. Nää tuli tämmösen Ray-Banin nahkakotelossa, että... Ja sitten sen toi hius... Toi lasien pyyhintäliina, missä kans lukee toi Ray-Ban. Kiitos. 5/5. Ei me ihan... Oi miten komee. Tää on helmi. Saab 99. Katso mikä poliisiauto. Saab 99. Ai kun komee. Ai kun komee. Nyt on komee. Ui, tommonen on kyllä komea. Nyt on poliisiauto, nyt on, tällainen poliisiauto pitää olla. Tässä on tyyliä. Juman kautta, mikä poliisiauto. Ihan ässä. Yes. Yes. Näillä helteillä tarvitsee olla kunnon vesipullo, niin huhtastaa vesi... Oho, mitäs täällä vesi? Täällä sisällä on joku, jotain lappu. Mut ihan tämmönen, tässä on vielä tämmönen lappukin tullut mukana. Tai joku tämmönen, niinku lahjapullo, mutta ei haittaa Swarovskilta, mutta ihan loistava silti. Kyllä se joku vesipullo, tai ettei olla näillä helteillä joku juoma vesipullo messissä, niin tässä on ihan jees. Kiitoksia siitä.
Tää on seinälle laitettava tämmönen. Tiikeri, seinälle laitettava. Aa, tää on tällänen, tossa voi pitää jotain. Roikuttaa jotain tossa. Bengalin tiikeri. Tämmönen paita. Ihan jees. Mikä seinälippu tämä on? Wow! Yes, ihan loistava seinälippukin. Kiitoksia, ehdottomasti seinälippu on komea. Se on komea, toi seinälippukin on komea. Ja sitten oli tämmönen. Siinähän ne sitten kaikki tällä kertaa olikin taas noi. Paketin lahjoitukset oli siinä tällä kertaa. Kiitoksia näistä tästä paketista ja voin sanoa, että kiitoksia nyt ehdottomasti paketista. Ja mä jatkan tästä nytten ulkoilemaan ja ei muuta kuin näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.